Moro vaan! Tervetuloa tänne UKK-puistoon Kairon ja Kairamiesten kanssa. Tässä videossa pääsette tsekkailemaan, että millaista tämmöiseen talvivaellukseen tällä kertaa kuuluu. Ei muuten, jos haluatte käyttää video tallentaessa minun nimeä, niin se on Peku. Peku päivää. Lähdetäänkö me jatkamaan? 5. tammikuuta 2018. Kello 5 aikaan aamulla starttasi auto vanhempini luota kohti Helsingin päärautatieasemaa. Me oli saapunut etelään jo pari päivää aikaisemmin valmistelemaan rytkiläkoitusta varten. Me saatiin isän kanssa sovittua, että hän kytisi meikäläisen asemalle ja aikanaan sieltä pois. Asemalla me löytäydyi yhteemme luottovartija Hapeen kanssa. Junamatka Ylivieskaan meni nopeasti läpikäydessä tulevan vaelluksen pääpiirteistä käsikirjoitusta. No Ylivieskassahan meitä vastassa oli sitten loppumatka kyyti ja retkikunnan todellinen vetojohto Jäsä. 2 vuotta sitten tammikuussa 2016 me edellisellä talvivaelluksella oli Hape ja Jäsä kuuluneen molemmat retkikuntaa. Molempien kanssa oli tehty vähän kesäisempiä reissuja tässä välissä, joten kyse oli kyllä ihan koeajetuista yksilöistä. Ylivieskasta matka sitten jatkui Rovaniemelle, jossa kyytiin poimittiin retkikunnan 4. ja viimeinen jäsen Peku. Pekukin entuudestaan ihan tuttu luottopuuhamies, mutta vasta nyt ensimmäistä kertaa Kairamiesten pöljyssä. Iltavasti ajettiin sitten vielä Kiilopään turistirysää, mistä reissu oli tarkoitus seuraavana aamuna alkaa. Me vietettiin yö siinä Kiilopään hostellissa, jossa oli hyvä suorittaa viime hetken väläppäykset varusteille. Aamulla lyötiin paketit selkään ja lähdettiin hiihtämään Kiilopään rinnettä kohti Suomunruokkaa. No niin. Voidaan lähteä, jos kaikki muutkin on valmiita. Kyseessä oli minun 3. talvivaellus tähän puistoon ja ensimmäistä kertaa me lähdin tästä suunnasta. Aiemmilla kerralla oltiin tultu Kemihaarasta ja Raja-Joosepista. Tarkoituksena oli päästä Luirojärvelle saunomaan ja tehdä maastossa sellainen lenkki, ettei samoja maisemia tarvitsisi katsella kovin moneen kertaan. Lähdetäänkö tuuttaa? Lähdetään vaan. Tämä meidän reitti oli suunniteltu siten, että autiotupaverkostoa päästäisiin hyödyntämään mahdollisimman paljon. Luotettiin siihen lähinnä, että tähän aikaan vuodesta, kun tuo aurinko ei juurikaan käy tuossa horisontin yläpuolella, niin kulkea ei olisikaan niin paljon sitten täällä. No heti alkutaipaleesta me saatettiin todeta, että oltiin väärässä. Me kohattiin ensimmäiset ihmiset puolessa välissä matkaa Suomunlatvan laavulla. No niin, ollaan nyt saapumassa tuohon laavulle. Ja jätkät meni jo vähän eeltä ja mä tässä laskettelen nyt
sitten valmista latua perästä. Ja tarkoitus olisi pitää ihan vaan pieni tauko tossa noin ja jatketaan sitten matkaa ja katsotaan että mihin asti tänään vielä päästään. Tuossa tunturissa oli tosi kova pyry siten, että oikeastaan niin kuin 15 metriä pitemmälle ei nähnyt. Ja no ei siinä, tultiin sitten kompassisuunnalla ja ihan hyvin tultiin ja päästiin vielä tänne välitavoitteeseen tauollekin. No niin, nyt ollaan täällä Suomunruoktun tuvalla ja eilen illalla tänne saavuttiin ja meidän kanssa suurin piirtein yhtä matkaa tuli toinen porukka tänne. Ja ne oli sitten tuossa autiotuvan puolella yötä ja sitten tuli vielä toinenkin porukka tuolta Tuiskukurun suunnasta. Ja ne oli sitten tuossa varaustuvassa yötä. Me nukuttiin sitten poikien kanssa tuossa liiterissä. Oli ihan, kun on tilava liiteri, niin ihan hyvä nukkua siinä. Ja tulisteltiin tuossa tulipaikalla vähän sen siinä illalla, tehtiin kuksaa ja syötiin ja tämmöstä. Nyt tänään on sitten pidetty taukopäivää, koska se porukka, mikä oli tuossa autiotuvassa yötä, niin ne oli menossa käytännössä samaa reittiä kuin me. Me ajattelin sitten, että ihan hölmö, jos ollaan joka tuvalla samaan aikaan, niin parempi päästään ne edelle. Täytyy kyllä todeta, että vuoden aikaan nähden, niin täällä on suhteellisen paljon kansaa. Tietysti täytyy ottaa huomioon, että me en ole koskaan tästä suunnasta vielä aikaisemmin tähän kansallispuistoon lähtenyt. Eli nämä on vähän niin kuin uusia paikkoja sillain. No joo, tässä ihan kiitettävästi on tullut lunta koko eilinen ilta. Nyt vähän on lumisade vähentynyt, mutta kyllä tässä koko ajan niin kuin jäljet peittyy. Että saa huomenna hiihtäessä kyllä tehdä ihan röitä, että pääsee sinne Tuiskukuruun. Sinänsä reitti on suhteellisen helppo. Matka Tuiskukurulle saatiinkin sitten taittaa miellyttävässä kelissä. Pakkasta oli ihan sopivikseen ja vaikka lunta olikin tullut 2 ensimmäisen päivän aikana jonkin verran, oli tätäkin väliä sahattu kelkoilla ja suksilla siinä määrin, että hiihto oli hyvin helppoa. Kiilopäältä kulkee tosiaan Suomunruoktun, Tuiskukuru ja Lankojärven tupien huoltoreitit, joita nämä Metsähallituksen ukot sitten kelkoilla ajaa. Lankojärveltä kelkkaura näytti kääntyvän Kemihaaran suuntaan. Sokostyllä olevaa puhelinmastoa oli ilmeisesti myös huolettu näitä reittejä pitkin. Alla oli siis moneen kertaan ajettu kova ura, mikä teki taivaltamisesta vaivatonta.
Noustessamme vintillä tunturiin päästiin ihailemaan sekä kauaskantavaa maisemaa että talven ensimmäisiä auringon näyttäytymisiä. On kyllä joo. Raa kävi horisontin yläpuolella ehkä noin 10 minuutin pitkän ajan. Satuttiin oikeaan aikaan, oikeaan paikkaan. Kerrankin. Vaikka minä en varsinaisesti tänne maisemin takia lähekkään, niin onhan se tieten niin, ettei tällaista missään muualla pääse näkemään. Tällaista kuvaa harvoin saa tähän vuoden aikaa, kun valo on niin vähissä. Nyt oli kuitenkin selkeä keli. Tuoskukuru autiotuvalla pakkanen lauhtui -15 asteesta 5 miinusasteeseen. Illalla hampaat pestiin revontulten räiskeessä. Mies hakee lämpöä. Nukuttiin pitkästi. Oli jo valosaa, kun noustiin lavereilta syöntipuuhiin. Päivän matka oli kuitenkin huomattavan lyhyt, joten asiasta ei ollut syytä ottaa ressiä. 2 vuotta sitten pakkasta oli parhaimmillaan yli 40 astetta, mikä tarkoitti sitä, että joka yö oli päästävä mökkiin. Joo. Ja sitten mennään. Tuvan löytäminen pimeässä ilman kepsiä ja tuntemusta paikoista taas saattaa joskus muodostua mahdottomuudeksi. Pimeää tähän vuoden aikaa tulee kello 3, joten ankarissa olosuhteissa perillä pitää olla viimeistään silloin. Eli jos matka on pitkä ja nukut rokuuliin, ei tuvalta kannata edes lähteä.
Tällaisilla reissuilla on tärkeää, että porukka on samanhenkistä. Yksi pahimmista vaaroista retkikunnalle on se sisäinen eripura. Minä painotankin aina sitä, että lähtiöillä pitää olla riittävän yhtenevät intressit reissun suhteen. Väärässä porukassa lähteminen yleensä pilaa kaikkien reissun. Hienon näköinen. On toi kyllä mahtavan näköinen toi suku. Todella hyvä. Luurolle saavuttiin hämärissä ja pakkanen putosi nopeasti -25 asteeseen. Majoituttiin Luiro Hiltoniin ja saatiin olla leveästi, koska muita hotellia ei sattunut. Tämähän tästä. Lounastettiin, lämmitettiin sauna. Kerrottiin tarinoita ja käytiin läpi teorioita. Kynttilän valo ja lämmin kuksa luovat autenttisen tunnelman tarinoiden kertomista varten. Täällä usein tehdään maailmasta niin hyvä paikka, ettei siitä kannata sivistyksessä edes puhua. Otettiin taas aamu rauhakseen. Päiväsuunnitelma oli, että Hape ja Peku lähtisivät vallottamaan Sokostia ja minä ja Jäsä lähdetään tiedustelemaan reittiä kohti Lankojärveä, jonne oli tarkoitus lähteä seuraavana päivänä. Samalla tulisi tehtyä latua valmiiksi ja helpotettua seuraava päivän arpeettia. Joo. Kumpi on Jonne enemmän perseestä? Lapamato vai paska? Niin, mitäpä sitä kaunistelemaan. Enempi se näitä juttuja on. Ei paljasteta vastausta kuitenkaan tällä kertaa. Vitkaata ton. Alkaa kaataa pulloa. Jonne kaataa kalloa. Täällä kuitenkin ollaan tavallaan hermolomalla. Sitä paitsi pääasiahan on, että hommat hoituu. Ja että pojat viihtyy. Pitikö viedä tän kirveen tonne liiteriin? Joo. Oli aika tehdä tukeva aamiainen.
Jesän kanssa lähdettiin etsimään reittiä niin, että aluksi noustiin Luusuovaaran päälle. Luusuovaarasta hiideltiin Jesän kanssa käyrää pitkin kohden Vasaman lyömäpäitä ja lopulta leikattiin niiden ja ampupäiden väliseen satulaan. Sieltä sitten lasketeltiin jo pimeässä ampujan vartta eiliselle reitille. Peku oli myös järjestänyt retkikunnalle kepsin lainaa, joka oli minulle täysin uusi vehje, joten testailimme myös sitä. Karjut sanoo mulle, että onpas kova jätkä, kun ensin meni salkku ja sitten meni tolkku ja sitten meni mukavasti muuten. Iltapäivällä molemmat ryhmät palasi sitten tuonne Hiltonille ja huolellisen päivällisen jälkeen saatiin aloittaa lettukestit, jotka avattiin juhlallisesti laulannalla. Minä olen nähnyt kerran riptiisitanssin, sieltä näkyy silloin rintaliivitkin. Pentti otti pyörän ja lähti sitten naisiin. Minä pidän peukkua pystyssä. Samperi kun meikäläinen vetää kova rallin, niin heikommat ne pyörtyy ja kirjoittelee lehtiin. Ne on musta naivia ihmisiä. Karskisti vaan, kun kirosanat kaikaa, härskisti hei, kun pornolaulu raika. Ronskisti vaan tätä ruokotonta aikaa, kun ruma sana sanotaan niin kuin se on. Että karskisti vaan, kun kirosanat kaikaa, härskisti hei, kun pornolaulu raika. Ronskisti vaan tätä ruokotonta aikaa, kun ruma sana sanotaan niin kuin se on. No niin, nyt saa syy. Nyt saa syy. Olisiko tää vielä kunnossa? Olis äsken. Onhan tämä oli. Sitä avoili laajeni heti pöytään. Ovaksi siitä toiset päästä valmiin? Ei kannata. Ja Pekka, me ollaan aika naatteena huomenna, niin ei paljon tarvitse epäkeitä. Ja noista ruuista vielä. Me ei noista blowbändeistä juurikaan perusteta tai muista retkimuonista. Mukana kulkee ihan sisäfileistä alkaen parempia ruokia. Meillä on ollut myös tapana ottaa jotain mahdollisimman kiellettyä evääksi. Tämän reissun erikoisuutena olikin sitten jäätelö. Ensin kuuntelemaan laulaa, niin kun pääsee. Ei hyvältä se kuule. Totta jo. Joku. Missä otelmaan? Vaarojen satulan yli nousu oli oikein Mein Kampf eilen tehdystä ladusta huolimatta. Jälkiviisana hyvä todeta, että olisi kannattanut kiertää Vasan lyömäpäiden pohjoispuolelta. Sinänsä suurin osa muonista oli tässä vaiheessa jo tuhottu, joten todellisia haasteita ei ollut pakettien painon suhteen. Satulasta alas lasketteleminen oli kevyyttä umpisessakin. Lisäksi vaihdeltiin keulamiehen paikkaa noin joka 5 minuutin välein, mikä tarkoitti sitä, että oman vuorosin jälkeen sait huilata jopa 15 minuuttia. Tällä menettelyllä vauhti oli oikein kiitettävää ja saavutettiin Palovangan tulipaikka jo ennen kello 1. Erittäin hyvä kasuaali ja hiihto. Tällä paikalla piettiin vajaa tunnin tauko ruokailuineen, jonka jälkeen matka jatkuu yllättävän helposti, sillä myös tulipaikkoja oli huolettu, mikä tarkoitti ehkä noin vajaan viikon vanhaa kelkan jälkeä. Me päästiin etenemään nopeasti ja suhteellisen rennosti näitä jälkiä, käytännössä Lankojärven Tuvalle saakka.
Me lasken aina aika-arvion päivämatkalle aika pessimistisillä kertoimilla, mutta tällä kertaa oltiin useita tunteja aika-arviotamme ennen Lankojärvellä. Kiitos näiden keläkauriin. Lähdettiin aamulla ajoissa liikkeelle, jotta päästäisiin pakkaamaan autoa ennen pimiä. Taas meitä Metsähallitus piti hyvänä vastaajetulla kelkkauralla, joka kulki aina kiilopäälle saakka Rautulammen päivätuvan kautta. Oh. Rautulammella pysähyttiin pienellä tauolla ja kulutettiin pois jäljellä jääneitä eväitä. No, miten se on mennyt? Minun fiilikset reissussa tässä vaiheessa. Rupesin tuossa miettimään sitä, että kyllä tässä alkaa sen verran todisteita olemaan sitä sen puolesta, että kyllä mä oon tiedänkin täällä. Se on todennäköisesti näin. Muuten on ollut ihan kiva, mutta yksi annos on aina jäänyt uupumaan näistä kuvista. No, sen takia täällä käydään, että se vielä jonakin päivänä tapahtuu. Kyllä. Ajanne, onko hyvää? Kyllä on. Löyhät on evää. Tauon jälkeen alkoi kova nousu Rautotunturiin. Taipaletta oli paikkoja helpompi taittaa sukset kainalossa kävelemään. Ylhäällä tuuli kävi niin navakaksi, että kaulassa roikkuvasta kenttäpullosta kuului rutiina sisällön jäätyessä. Normaalisestihan pullo kannattaisi pitää paidan alla ihoa vasten, mutta perinteinen viimeisen päivän efekti alkoi näkyä valinnoissa. Okei, mennään. Tiukan nousun jälkeen halusimme Hapen kanssa päästä myös laskettelemaan, joten laskimme jontkaan Suomunlatvan varteen, kun taas Jäsä ja Peku lähtivät kiertämään pohjoisesta, koska halusivat välttää ylös-alas kulkemista. Joo. Nyt tää on aika crazy. Laskettelu metsäsuksilla rinkkaselässä on eri laji, varsinkin kulmeesta ei erota se pinnan muotoja. Se mitä kamera näyttää tässä ei juurikaan poikkea todellisuudesta, eli näyttää siltä kun mentäisi tasasta, mutta vauhti on mielettömän kova.
Yllättävän vaikea. Se toimi. Loppumatka sujuu leppoisasti ja hyvää huumorin vallitessa. Kiilopäätä lähestyttäessä maisematkin kävivät taas tutuiksi. Milanpään kohdalla pidettiin vielä pikkutauko ja soitin Ivalon kontaktille. Suunnitelma oli mennä hänen luokseen saunomaan ja syömään ja nukkumaan. Joskus on lähdetty suorilta ajamaan eteläänkin, mutta on se vaan niin paljon parempi lähteä vasta seuraavana aamuna, että aina kun siihen on mahdollisuus, niin siihen kannattaa tarttua. Saapuminen takaisin Kiilopään lomakeskuksessa oli varsinainen näytös. Tultiin kovalla vauhdilla matkailijoiden seassa pujotelleen suoraan parkkipaikalle. Kui saatana se menee niin. No ei! Vittu varo! Se meni aika sujuvasti. Onneksi oli mahdollisimman paljon turvekkeita. Ja pystykorva on myös aika vaikuttunut. Jaha, siitä pitäisi ruveta putsimaan sitä. Noniin, pois siinä sitten. Nyt ollaan valmiita hautaa. Eiköhän nää lappikessit on nyt nähty. No. Ei enää ikinä ja ensi vuonna uudestaan. Seuraavana vuonna lähdetään kyllä Kanariansaarille. Seuraavaksi alkoikin sitten auton raivokas pakkaaminen. Saatiin kun saatikin kaikki mahtumaan Volvon kyytiin. Seuraavaksi ajettiin viilikset korkealla Ivalon Vaskooliin, josta käytiin hakemassa saunapirtelöt. Ilta paketoitiin lihapadan ääressä tarinoiden ja saunassa börstaa imeskellen. Seuraavana aamuna herättiin 5 ja lähdettiin puottelemaan kotia kohti. Yhteenveto retkulista. Kaikki meni oikeastaan poikkeuksellisen hyvin.
Reissun ainoa vastoinkäyminen oli muiden hiihtelijöiden paljous. Tämäkin todennäköisesti vältetään, kun ensi kerralla pyritään lähtemään jostakin muualta. Muuten kaikki meni hyvin suunnitelman mukaisesti ja koko hommasta jäi hyvä mieli. Kairojen kairamiehet ryhtyvät suunnittelemaan seuraavaa reissua. No niin, sellainen reissu tällä kertaa. Kiitos, että jaksoitte pysyä mukana ja ei muuta kuin seuraava video. Okei, metsä aloittaa. Terve! Ja tervetuloa. Ei vittu tää. Terve. Jotenkin naurettavaa. Tämä on minun uudelleen lämmitetty tanssikappaleeni. Tämän tahdissa voitte tanssia. Mitäs muutakaan kuin hip-hopia. Keskipäivällä kun muslimi kumartaa mekkaan. Tässä oli aika hyvä. Korkea alku, että se on paljon parempi. Terve.